this is Agency Diana. Pakkohan mun on jotain tehdä. Laitela. Ismo Laitela. Melkoinen sonne. Ja nyt. Osteri Ossi. Sekaa juhlimaa. Mitä helvetti? Sinä turpa kiinni nyt. Hei tyttö! Joo. Haluut sä turpaas? Joo. Päästään nukkumaankin joskus. Totta kai. Haluatko huika? En ikinä. Tulee taatusti parempi mieli. Asiahan on sitten sille selvä. Senorita! Kyllä sä oot melkoinen. Rähmäkäpälä. Ismo Laitela. Melkoinen. Pervoja. Ihaha, Evo herra, mudra. Hei. Homo. Voi saakeli! Ai. Seppo. Ei mun ollut tarkoitus lyödä. Lyömät ketään lyömään juteltiin. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Ja nyt. Muiden pervojen sekaa juhlimaa. Vaikka halvemmaksi tuli vastaan juoppoja ja narkkareita. Niin jälkiruuaksi. Tai että Homoja. sillalta alas. Enhän mä nyt tosissani. Tadaa! Seppo hei. Mitä helkkaria? Kyllä sä oot melkoinen. Hippiäinen. Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. Ihanko tosissaan sä oot sitä mieltä? Ehkäpä. Ole kerrankin hiljaa! Mitä helkkaria? Ismo, lopeta! No en. Koita nyt rauhoittua! Itse asiassa sä oot kyllä aika hupsu. Mikäs toi on?